Uhuh, miten rankkaa tykitystä. Esittämättä jäi myös pikkujoulun kunniaksi tehty ryhmäseksijakso, jonka esitämme häveliäisyys syistä ilman kuvaa. Jumalauta! Tämä on irvokasta! Irvokasta, mutta ihanaa! Koko asema on kietoutunut toisiinsa kuin kasa käärmeitä. Hikoilevat vartalot alkavat ja loppuvat saumattomasti. Syke on hirveä. Vastustin tätä aluksi, mutta joudun myöntämään, että tämä on paljon parempaa kuin minun iänikuinen paperimassa-ideani. Pää kiinni, mä yritän keskittyä! Pöysti, nyt on itsekästä vehtaamista. Ei ole itsekästä! Voitko ne panna siirtää jalkaa vähän? Totta kai. Jännä, en ole koskaan kokenut oloani näin luontevaksi alasti. Vieläpä tuttujen kanssa. Passooko, jos otan ohjat hetkeksi? Jumalauta, olen tulessa! Tulessa mä kerron! Helka, voitko olla purematta kaulaani? Olen sängyssä rukoilija. Silkka. Harva uros elää päivää pitempään. Oi luoja, tämä on ihanata! Sopiiko, jos levittelen ilmaan tätä sensuellia laventilin tuoksua? Pöysti, nyt ei oteta minun tarpeitani huomioon ollenkaan. Ryhmäseksissä ei ole yksilöitä, Neponen! Älkää koko ajan puhuko! Tilanne banalisoituu ja menettää aistillisuuttaan! Kuka haluaa laventilituoksua? Mene nyt, Pekka! Helvetti se pullosi kanssa! Hyvää joulua, kai... Ei herran jumala, mitä Sodoman ja Gomorran nimeä täällä tapahtuu? Juhani Kontiovaara, koko kansan lankomies, hyppää mukaan! En hyppää, häneen vedän rajan! No, olenhan minä ennenkin ollut maikkarin pikkujouluissa, ei tässä mitään uutta ole. Passaako jos teidän väliin ängen? Siihen vaan! Juu, paina puuta! Get up, get on nap! Get up, get on nap! Stay home machine, get on nap like a sex machine, get on nap! Et laula! Juju, iltaa jäbille, tulin etsimään inspistä leiskoihin. Mitä helvettiä? Kas! Mainostoimisto Kuthan luova kaosjohtaja Jerpe Stoltenstolten! Six Way arvosta, hipit en arvosta. Saanko voyeristina katsella vierestä? Sehän vaan passaa, Neponen jalka, jalka! Tilasko joku pizzaa? Kas! Eräältä suomalaistäyttelijältä erehdyttävästi kuulostava vakioääni toi pizzaa! Olen myös putkimies! Mukaan vaan sieltä! Ai tätä karnaalia bakkanaalia! Ai ai sentään! Jumalauta! Kupeeni on tulessa, nännipihani kukkii intohimon krookuksia. Oho, lääkkeet, siniset lääkkeet.